Joo, tässä eilen ja tänään eli parin päivän ajan on Suomessa puhuttu hirvittävän paljon punaisista tai ainakin väristä, eli tämmönen elokapinoiden kanssa tiimissä ollut ympäristöaktivistien liittouma maalasi eduskuntatalon edellä tätä julkisivua hyvinkin punaiseksi. Ja minun mielestäni tämä on varsin yksinkertaisesti ymmärrettävä. Eli kyseessä on selkeästi vandalismi, ja lisäksi voidaan sanoa, että tämä on hyvin omituista vandalismia siinä mielessä, että sen toteutustapa on tosi outo. Eli sanotaan näin, että jos sulle vaan annetaan tietoa, että eduskuntatalo on maalattu punaisella, niin sä voisit ruveta arvailemaan, että mitä se niin kuin symbolisoi ja näin. Ja silloin ne ensimmäiset selitykset saattaisi vaikka olla sitä, että meillä on tämä hallitus tehnyt aika karuja ja julmia asioita omille kansalaisille. Että meillä on esimerkiksi Purra tässä viime päivinä vähätellyt suomalaisia, Suomen kansalaisia. Olen itse tietysti tällainen poliittinen broileri, joka jo eläessään kunnon töissä. Mä on itse jännää, että hän on itse argumentoinut, että persuilla ei ole broileritehtaita, mutta sitten me mietitään, että mitä siellä eduskunnassa tällä hetkellä on, niin Halla-aho ei aitoa työhistoriaa oikeastaan mitenkään mainittavasti, Purra ei mitään mainittavaa työhistoriaa, herra pintakäsittelijä ei myöskään mitään mainittavaa työhistoriaa, Vigelius ei mitään mainittavaa työhistoriaa ja näin edespäin. Me ruvetaan tajuamaan, että nämä on ihmisiä, jotka on käytännössä niin poliittisia broilereita kuin poliittinen broileri voi broileri olla. Ja mun ajatukset ainakin välittömästi vetää siihen, että se punainen väri olisi jotain tällaista symbolista, joka koskisi nimenomaan köyhiä. Mutta tämä on ympäristöjärjestön kannanotto, ja tämä niin kuin kertoo siitä, että tämä viesti, minkä ne haluaa viestiä, niin se ei ole symbolisesti kauhean hyvin toteutettu, eli minä pidän tätä huonona aktivismina nimenomaan sen kannalta. Toki samanaikaisesti mä ymmärrän sen, että kun tätä on kritisoitu siitä, että pitäisi asiat hoitaa perinteisesti mielenosoittamalla ja muulla, niin sehän ei Suomessa toimi. Et me tiedetään se, että jos meillä on tutkijat, jotka sanoo jotain luontoasioita, niin siihen tullaan vaan huutamaan, että agendatutkimusta. Että ainoastaan tämmöiset, sanotaanko, liiketoimintaa edistävät lausunnot hyväksytään aidoksi tieteeksi ja näin edespäin. Meillä on tällainen hyvin voimakas taipumus torjua kaikki tieteeseen liittyvä, joka vaatisi jonkinnäköisiä toimenpiteitä. Samoin me tiedetään, että ei nämä muunlaisetkaan reaktiot toimivat. Mielenosoituksia kun pidetään, niin keskiluokkainen ihminen hymähtelee ja kävelee ohi, ja se on siinä. Ja itse asiassa me nähdään tästä asenteesta jotain oleellista jopa tässä näissä raakkukohuissa, eli kun tapahtuu ympäristörikos, niin ensimmäisen päivän ajan oikeisto jaksaa leikkiä sitä, että me arvostamme Suomen luontoa, ja tämä on vakava asia, johon täytyy puuttua. Mutta nyt sitten, kun asiasta on muutama viikko puhuttu, niin siellä aika yleisenä kannanottuna nousee se, että vieläkö tästä asiasta puhutaan. Ja tässä me niin kuin tajutaan se, että kun on tämmöinen julkinen keskustelu, niin se julkisen keskustelun pitää olla tämmöinen kahden päivän puheenaihe. Ja sitten kun ihmiset ovat saaneet sanoa mielipiteensä, niin sitten voidaan jatkaa sitä eloa niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. Ja tämä on tavallaan se sellainen pikku porvarillinen henki, missä me eletään. Et esimerkiksi siis, jos meillä on vertauksen vuoksi tämmöinen tilanne, missä on sanotaan tyyppi, joka kävelee koirien kanssa ulkona, ja toisella sattuu olemaan hänen laillisesti omistamansa älypuhelin käytössä, ja sitten siitä tulee hirveä nettisotiminen ja valittaminen, ja sitten kyseessä ei ole missään tapauksessa moralismi kännykän käytöstä, vaan jostain koiran hyvinvoinnista. Jos siinä olisi kysymys koiran hyvinvoinnista, niin voisi luulla, että silloin sanottaisiin eri asioita, kun tuossa on sanottu ja näin. Mutta tietysti me tiedetään se, että oikeasti kyseessä on moralismi ja hirveän moni muukin kommentoi samalla tavalla. Eli me nähdään, että meillä on tällainen vapaus, jossa jokainen on vapaa, kunnes tajuaa, että hetkinen, se vapauden kahlitseminen ei lopu siihen, että sä esimerkiksi
lopetat koulun ja sun ei enää tarvitse laulaa Suvivirttä tai muuta vastaavaa, vaan sulla on jotenkin tällaisia ihmeellisiä ulkoa tulevia velvoitteita, jotka sun täytyy täyttää. Et täytyy olla kohtelias ja ystävällinen katujulistajalle ja kaikkea tällaista. Ja meillä on tällainen hirveän pikkuporvarillinen henki, jossa se vapaus ja se just se, että joku laillisesti käyttää jotain kännykkäänsä, niin ei osaa tehdä sitä oikein. Kun sinä olet lenkillä koiran kanssa, niin sinun täytyy tehdä se luontonauttiminen sillä lailla, että sinä seuraat, että onko siinä jotain eläimiä tai jotain muita tällaisia. Ja sitten se kysymys siinä vaiheessa menee siihen, että miksi on välttämätöntä käyttää sitä puhelinta ja näespä. Me tiedetään, että meillä on tällainen pikkuporvarillinen menomeininki siinä, jossa itse asiassa se luontosuhde hyvin suurelta osin on sitä, että ihmiset haluaa saada elämyksiä luonnolta ja sitten kaikki omaa elämää vähänkin haittavat jutut, niin pitää saada pois ja siivottua. Ja siinä on jotain semmoista vähän pömpöisiä ja hassua. Ja me tavallaan tiedetään se, että suomalainen aktivismi on osittain pulassa just sen takia, että mitkä hyvät keinot ei toimi. Mutta sanotaan, että mun on helppoa tuomita vandalismi vandalismina, että mä en lähde nostamaan näitä tämmöisiä yleisiä teemoja, että miten se on esteettisesti sopivaa tai jotain. Vaan mä näen ihan suoraan sen silleen, että tää on aika helppoa luokitella. Tää on vandalismia. Tää on vähän sama kuin ne kaverit maalailee ja tuhoilee niitä mantoja, kun jääkiekossa voitetaan, sit mennään ja tuhotaan ympäristöä. Et ihan ok, sit kunhan vaan niinku tu korvaat. Et mun mielestä kansalaisaktivismissa, jos siihen liittyy tämmönen kansalaistottelemattomuus, niin yhtenä osana on se, että jossain määrin jotkut sakot ja muut tämmöiset kannetaan sit kunnialle. Ja jos ei siihen niinku kykene, niin mitäs läksit? Ei voi siihen sanoa mitään muuta. Mutta tietenkin mun täytyy nyt puuttua tähän sen takia, että meillä on puolueita, jossa ihmiset on sitä mieltä, että asioista pitää puhua niiden omalla nimellä. Ja tässä yhteydessä oikein nimi sille, että joku lutraa jollain vesiliukaisella maalilla on terrorismi. Tai sitten siitä pitää erikseen käydä debatti eduskunnassa asti, että onko tämä terrorismia. Lol. Selvästi, kun me puhutaan näistä eduskuntatalon vandalismeista, niin siinä nousee esiin tämmöisiä hyvin outoja kannanottoja. Otetaan kunnon vasemmistolainen näkemys tähän väliin ihan vaan sen takia, että me niin kuin nähdään siitä niin kuin pienoisversio siitä, että miten tämä juttu rupeaa niin kuin flippaamaan, että iso pyörä heittää oikein urakalla. Eli me nähdään tästä heti, että joo, kyllä me voidaan nähdä, että on vandalismia ja muuta, mutta sitten siinä vaiheessa, kun se rupeaa menee siihen, että tämä on suora hyökkäys demokratiaa vastaan, niin sitten sä oot silleen, että mitä helvettiä. Toki siis asiaa ei voi kuin pahentaa, että jo ton kommentin kommenteissa on semmoisia puolia, missä esimerkiksi se, että jos tyypit on menossa lakkoon, niin sitä pidetään demokratian ohittamisena ja epädemokraattisena. Mikä on tosi outoa, koska lakkoilu on yksi osa sitä, että miten demokratia näyttää itsensä. Ja tämä on hyvin jännä, koska tavallaan meidän tämä koko tämä hallitus on nojannut aika voimakkaasti siihen, että demokratia on se, että yhden kerran 4 vuodessa äänestetään ja sitten sen muun ajan kansalaiset tyytyvät lopputulokseen, eivät tee yhtään mitään. Kaikki yritetään määritellä laittomaksi. Ja me niin kuin muistetaan se, että meillä on ihan Zyskowiczin vuosien kokemuksella tullut semmoisia lausuntoja, missä ruvetaan määrittelemään eduskunnassa sitä, että asiaan kuuluva lakko ei voi olla asiaan kuuluva, koska se tehdään työajalla. Mitä vittua, Tysse, oikeasti? What the fuck? Mutta joo, me tietysti tiedetään sitten, että hän on kummuttanut sitten tämmöistä yleistä kaunaa ja vihaa, joka on kuplinut hyvin hämäriin suuntiin, että me voidaan niin kuin nähdä, että siellä on esimerkiksi kovasti tuomittu kone, osa vaan ei suostu enää käyttämään hissiä, mikä on silleen on hyvä. Siinä nousee kunto ja varmaan toi on jonkinnäköinen ympäristötekokin, että siinä kuluu vähemmän sähköä tai jotain, että selvästi tällä mielenosoituksella oli jotain toivottavia vaikutuksia. Mutta sitten samanaikaisesti tässä on semmoinen, että hetkinen, jos kone on antanut rahoitusta jollekin, niin se olisi jotenkin niinku vastuussa. Että tästä pitäisi tehdä joku rikostutkinta.
Ja mehän niin kuin tiedetään se, että kun esimerkiksi perussuomalaiset ja niiden kerhotoiminta, niin ei siellä ole koskaan noussut sitä keskustelua, että nyt perussuomalaiset täytyy asettaa tutkinnan kohteeksi, kun oli niitä ampumisjuttuja niiden ampumisleireillä. Ja tämä tavallaan niin kuin rupeaa herätteleekin sitä, että meillä on tällainen hyvin jännä tilanne, missä me voidaan kysyä, että missä menee Orpon rajat ja me tiedetään ne nyt. Ja se voidaan sitten toisilla nähdä vielä enemmän, että me voidaan niin kuin muistaa, että meillä nyt on Halla-aho aukonut päätään tästä asiasta, vaikka hänen puhemiehenä ei pitäisi. Se on hänen suunnille ainut työnsä. Hänen pitäisi pysyä poissa päivän politiikasta, mutta siellä hän on aukonut päätään. Ja sitten samalla me muistetaan, että miten hän on suhtautunut Kapitoliin. Sehän oli vain pientä mellastelua ja muuta vastaava. Ja me voidaan vaan kysyä, että minkä takia näitä keskusteluja ei ole tullut esimerkiksi silloin, kun Kankaanpään terrorijutut nousi ylös. Että minkä takia silloin ei Halla-aholta tullut tällaisia lausuntoja. Ja me ruvetaan tästä niinku huomaamaan, että miten eri peleillä nämä pelaa. Ja se on niinku hauskaakin, että sieltä saattaa löytyä kavereita, jotka niinku ihan kympillä selittää, että kylläpä sitä nyt kovasti pidetään asiallisena vandalismina jotakin, mutta annas olla, jos Soldiers of Odin tekisi jotain, niin sitä vaan itkettäisiin ihan hirveänä. Mutta tosiasia on se, että jos me kaksoistandardeja halutaan lähteä etsimään, niin ei sitä kovin kauaa tarvii hakea, se Soldiers of Odin esimerkki riittää. Meillä on tässä kirjaimellisesti järjestö, jonka jäsenistöstä me tiedettiin jo siinä, kun sitä perustettiin, että suurin osa niistä on väkivaltarikostuomion saaneita. Ne uhitteli, niiden kontolla on lyömisiä, tönimisiä ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja mitenkä oikeisto reagoi siihen? No, jos joskus illalla haluaa jotain lapsia viedä kävelylle tai jotain. Ajateltiin, että no niin, tässä on tällainen ymmärrettävä turvallisuuden tuntoon parantava tällainen katupartiointi, joka on vaan tästä kansalaisten aktivismia ja muuta. Ja me ei ole koskaan kuultu oikeistolta mitään muuta tähän. Sieltä ei ole tullut Soldiers of Odinien tuomintaa, jolloin me niin kuin tiedetään se, että jos Soldiers of Odinilaiset hakkaa vassareita, niin nämä ihmiset vaan silleen, pientä kähinää, tuollaista kärhämää nyt tapahtuu, mutta sitten kun vasemmistolainen sotkee seiniä maalilla, niin nämä ihmiset on, terrorismia, meidän täytyy keskustella, onko tämä terrorismia. Ja sitten nämä ihmiset valittaa kaksoistandardeista ja siitä, että toisella puolella on parempaa väkivaltaa. Mitä helvetin vittua? Kenen tervejärkisen mielestä tämmöinen törppöilyoperaatio on jotenkin oleellisesti rinnastettavissa johonkin aktiivisesti ja avoimesti väkivaltaiseen järjestöön? Mitä helvettiä oikeesti? Me ruvetaan tästä niin kuin näkemään meidän yhteiskunnan tilasta yllättävän paljon. Ja jotenkin se niin kuin korostaakin just sitä, että meillä se kaksoistandardi paistaa kaikista vahviten esiin näistä, koska tämä kampanjahan oli vähemmän terrorismia kuin mitä oli konvoi. Me tiedetään, että siellä konvoin suunnitteluryhmissä oli ihmisiä, jotka suunnitteli Etelä-Suomen motittamista. Tämä ei ole mitään salasta tietoa, tämä on täysin yleistä tietoa. Ja me tiedetään se, että konvoin tarkoituksena oli kumota laillinen yhteiskuntajärjestys, eli Sanna Marinin hallitus, ja niiden logossa rekalla ajettiin Sanna Marinia takaa, mikä on suhteellisen aggressiivista. Se konvoi oli huomattavasti väkivaltaisempi kuin tämmöinen vandalismitörppöily, jolle ei mun mielestä tule antaa tilaa. Ja sit kuitenkin, kun me muistellaan, niin mitäkään ne Purrat ja kaikki muut sanokaan näistä konvoista, että tämmöinen turhautuminen, niin se kertoo siitä, että viestiä ei muuten saada läpi ja täytyisi kuunnella ja kaikkea muuta. No nyt niillä olisi tilaa kuunnella. Näyttäkää se kuuntelu. Ai sitä ei ole. No älkää sitten odottako omallekaan kohdalle. It is just that simple. Teillä on nyt mahdollisuus, tai no, teillä oli, sössitte sen. Ei teidän huolia kiinnosta kuunnella yhtään. Menkää pois. Te olette yhtä kiinnostavia kuin ne ihmiset, jotka kokee, että ihmisillä on kännykkäriippuvuus. Ja sitten jossain julkisissa kulkuneuvoissa pitäisi käyttää aikaa siihen, että on interaktiossa aidosti heidän kanssaan. Eli kavereilla on joku tällainen helvetin sankarisyndrooma. Minä olen päähenkilö. Minun kanssani täytyy jakaa aikaa. Ja sitten mä vaan silleen, että no mitä tuhoa ja turmelusta se kännykkä voi pitää sisällään. Että jos sieltä tulee aivosyöpä,
Niin mä otan sen mieluummin kuin sellaisen boomerin, joka yrittää häiritä mun työmatkaa, jolla mä olen sen takia, että mun on pakko. Että käytä aikaa hänen kanssaan, niin ilmeisesti multa ei tässä vielä edes kysytä mitään. Että mun jotenkin velvollisuus on käyttää aikaa tämmöisten boomereiden kanssa juttelua. Silleen niin kuin vittu oikeasti saatana ilmaiseksi vielä. Ja niin kuin mitä tahansa pahaa se kännykkä, miten paljon se mua turmelee se kännykkä. I take it all, mieluummin. Ja siinä vaiheessa tavallaan me päästään siihen, että minkä takia joku voi tukea tommosia ihmeellisiä vandalismi-iskuja, missä tuhritaan seiniä ja tuotetaan isoja laskuja, jotka on viisinumeroisia. Sellaisia, jotka nyt vertautuu vaikka yksittäisten peruskansanedustajien taksikuluihin, eli törkeän ylihintaisia. Törkeästi menee rahaa ihan turhaan. Niin, joo, mä valitsen. Ja sanotaan näin, että mä en ole oikein ymmärtänyt, että miksi kukaan esimerkiksi Suomessa olisi kommunistien puolella. Paitsi sitten mä aina välistä keskustelen oikeistokonservatiivisen kristityn kanssa. Ja se keskivertoinen normikeskustelu näiden ihmisten kanssa on sen verran moralistista ja ärsyttävää, että mä ymmärrän kaiken. Muuten mä en ymmärtäisi juuri mitään tietysti.